kesken hektisen perjantai-iltapäivän puhelin soi ja ajattelin, että kerkeänkö vastaamaankaan tässä outoon numeroon. Kaupustelija ehkä, mutta vastasin. No, Jani sieltä soitteli ja kertoi tämmöisestä ja haastatteli pitkän pätkän. Tulihan puskista, en tiennyt, että olen ehdolla tällaiseen. Esimies, joka oli ilmoittanut, ei ollut kertonut juurikin sen takia, että jos tähän pääsee, niin se olisi mukavampi, kun tulisi ihan extempore yllätyksenä, että mä kerkeä mieltäni sillä vaivaamaan. Ja oli ihan hyvä keskustelu Janin kanssa kyllä, että pitkän pätkän siinä perjantaina sitten juteltiin asioista ja sitten maanantaina ehtoopäivästä pyöräilin kotiin, niin hän palasi asiaan sitten, että valinta oli osunut muhun ja oli ihan mukava pysähtyä pyörällä sen verran jutusteleen sitten uudemman kerran. No se pitkä tausta tietysti siinä meillä palveluneuvojana olosta on niin kuin taustalla, mutta tietysti muutokset 2,5 vuotta johdatti siihen, että kun meidän asiakaspalvelu ulkoistettiin Webhelpille ja jäin sitten kollegani kanssa tavallaan tukihenkilöksi Alman ja Webhelpin välille. Ja no kollega on tässä välissä jo sitten lähtenyt, on yksin tällä hetkellä se tukilinkki siinä välissä, että saan ammentaa sitä vanhaa kokemusta siitä omasta työstäni ja kun tunnen talon ja henkilöt ja muut. Ja sitten Webhelpille, kun tulee sinne vähän kinkkisempiä kysymyksiä, niin he kääntyy silloin mun puoleen. Ja sitten osaan etsiä vastauksen tai ainakin oikeat henkilöt, jotka niin kuin löytää vastauksen. Plus sitten meidän oma asiakaspalvelu, joka on maakuntalehdissä ja paikallislehdissä, niin mä oon myös heidän tukitoimintonsa. Että sillä vanhalla itse työssä olleena niin kuin pystynyt tukemaan ja auttamaan sitten. Ja toki mä välillä istun kyllä meidän alakerran aulaan kasvotusten tuuraamaan ja ottamaan niitä asiakkaitakin vielä vastaan. Että en ihan pääse unohtamaan, että mitä se on olla ihan niin kuin oikeinkin asiakkaan kanssa naamatusten. Joo, ilman muuta kannattaa ilmoittaa. En tiedä määrää, paljonko tämmöisiä ilmoituksia mahtaa tulla, että onko niitä niin kuin ihan roppakaupalla vai kuinka vähän, mutta ilman muuta kannattaa ilmoittaa. Joo. Että mä en tiedä, minkälaisen seulan läpi sitten se seuraava käy, ketä haastatellaan, mikä se prosessi takana on, että moneen otetaan yhteyttä, mutta ei muuta kuin ilmoittamaan vaan ja kannustan.